Heli Väyrynen, sopraano, ja laulan tässä Veljeni vartijassa itselleni ensimmäisen housuroolin Onni Kontiona. Uutta musiikkia, mitä on ollut ilo päästä tekemään ja kantaesittämään, niin se on aina vähän niin kuin lahjapakettia avais. On toki se nuotti, mikä saadaan ja sitä opiskellaan itsekseen ja näin, mutta sitten kun pääsee varsinaisesti sen koko porukan kanssa ja se muuttuu todeksi lihaksi ja säveliksi, niin se on vähän niin kuin joulun jälkeen toinen joulu sitten tammi-helmikuussa. Onni, sun sulla onni!